viikkokatsausta sitten tehdään tällä kertaa Timpan kanssa. Joo. Joo, me oltiin täällä, tai ollaan tässä siksi, että tehtiin pieni semmoinen esittely hermeettisen astrologian kurssista, jonka voi sitten myöskin käydä katsomassa vaikkapa sitten tästä samasta tai linkistä, mistä näkee muitakin tapahtumia. Yes. Niin voi niin sinne tutustua. Mutta sitten viikkoon 19.8. alkava viikko ja sen pieni viikkokatsaus. Joo. Jossa ehkä sellaisena yhtenä juttuna näkisin, tai semmoisena, mitä kannattaa seurata ja nyt tutkailla, niin on ensinnäkin Merkuriuksen kolmio Jupiterille, mm-hmm. joka on tämän viikon aikana niin kuin totta, ja tarkoittaa sitä, että kun se on vielä leijonassa tuo merkkari, että kun asioita tuo julki ja jakaa sitä omaa käsitystä ja ideaa ja kertoo siitä, niin eikö se semmoinen merkki siinä, että se menee vähän tavallista paremmin perille? Joo, kyllä mä kuvittelisin, koska niin kuin mä näen sen silleen, että Jupiter on se meidän niin kuin filosofikuningas ja se Merkurius on meidän viestiviejä. Aivan. Ja Jupiterin sijainti jousimiehessähän on niin kuin ihan omaa luokkaansa, se on niin kuin siellä kotonaan. Ja sitten kun Merkurius on tuossa leijonassa, niin semmoinen oma rohkea esille tuonti ja ilmaisu, se on nyt synkassa sen oman totuuden kanssa. Ja silloin niin kuin vaikuttavuutta ja tehoa. Kyllä, näin on. Eli kannattaa pitää suuta auki, ei nyt tällä kertaa soukemmalla ollenkaan. Joo, että mä sanoisin, että toihan on tavallaan mukana kuviossa toi neppari, tuo Neptunus tuolla kaloissa. Mutta niin mä uskon, että se tuo siihen ehkä vähän sellaista yllättävyyttä. Joo. Ja niin kuin sellaisia, sanoisin, että pieniä ihmeitä suuntaan ja toiseen, mutta niin semmoinen yllätysmomentti siihen sisältöön. Joo, pitäisin sitä positiivisena yllätysmomenttina, se tuo niin, vähän niin jäntävyyttä. Niin mäkin, koska toi voisi olla muuten niin kuin sellainen liian jyräävä, että kaikki tulisi niin, niin pokalla, mutta niin se antaa sellaista tiettyä niin kuin herkkyyttä siihen ja sellaista, sanoisin tervettä sellaista labiliteettia tai sellaista niin kuin liukkautta. Kyllä, liikkuvuutta. Liikkuvuutta, just se. Ja sitten vielä toinen juttu, mitä mä tuosta, eli miten energiat vaihtuu viikon aikana, niin nyt kun Venus ja Mars, ne siirtyy tuolta leijonan merkistä tuonne neitsyön merkkiin, niin silloin, että se on hyvin vähän kahtia jakonen tämä niin kuin eri merkeillä. Mä katsoin sitä tulimerkit, leijona ja oinas ja jouskari, niin siellä on, vaikka tuo Merkurius helpottaa siirtymää, mutta siellä on semmoinen irtipäästämisen ja enemmän vaan sen olemassa olleen jatkuvuuden leima. Kun taas neitsyöillä on tosi vahva semmoinen aloittamisen meininki. Kyllä. Ja mulle toi Mars ja Venus aina vähän puhuu siitä, että siinä on niinku se oma itse mukana ja sitten siinä on myös niinku suhteet muihin mukana. Kyllä. Ja toi vaatii niinku sitä, että nyt ei voida niinku tehdä muille, mutta ei voida tehdä myöskään ihan puhtaasti itselle, vaan on löydettävä niinku suhteita ihmisiin. Kyllä. Ja mentävä niinku yhdessä eteenpäin. Joo, ja sitten toisaalta myöskin todellakin, mikä on ollut jo aikaisemmin niin, ja vaikuttaa edelleen kaikilla merkeillä, niin kauan kuin noi Venus ja Mars tuossa yhdessä liikkuu, että se sydämellinen suhtautuminen asioihin kyllä on se, joka lopulta laittaa jutut kaikkein voimakkaammin ja tehokkaimmin liikkeelle. Että se on sellainen sydämellä elämisen ja sydämellä tekemisen aikaa. Kyllä, on ihan hurjasti, että sehän niin kuin sanotaan, että neitsyet on siinä jonkinlaisena kanavana, nyt että siellä lähtee niin mahtava tällainen luovuuden aalto liikkeelle. Ja sittenhän tämän viikon aikana niin toi aurinko myös siirtyy sinne, kun puhutaan siitä sydämellä tekemisestä, niin siellä on tavallaan kaikki sellaiset niin kuin sydämen kautta luomisen tekijät niin kuin neitsyessä läsnä. On, ja sitten todellakin vielä lähestymässä kolmio tuonne
Uranukselle tuolla Härässä, mikä tulee, tulee sitten vähän niin kuin tämän ja ensi viikon teemaksi myöskin, mutta että tähän elokuun loppuun niin tuo kyllä aika paljon lisää jytyä ihan Joo. kaikkien elämään, että tulee, että vauhti kiihtyy elokuun loppua kohti. Kyllä, siis mä näkisin sen kanssa niin, että se on jotenkin toi neitsyt on, siis totta kai kuuluu vuoden aika ja et cetera, mutta niin kuin se on niin kuin loistava sijainti nyt, että siellä on tosiaan Mars ja Venus ja aurinko kaikki, ja sitten tullaan Uranukselle kolmioon tuonne härkään, niin mä luulen, että asiat lähtee liikkeelle niin kuin haukirannasta, kyllä. kuten tavataan sanoa. Joo, ja taas aina jotkut merkit on vähän niin kuin valokeilassa, niin nyt on sitten näiltä osin vähän maamerkit, eli neitsyt, härkä ja kauris, joilla on tavallista enemmän puhtia purjeissa. Mutta kaikki merkit tulee sitten aikanaan. Mutta tässä tuntumaan nyt sitten viikolta 19.8. Kiitos Timppa, että olit patkassa. Yes. Ja tosiaan käykää katsomassa se hermeettisen astrologian kurssimateriaali. Sekin on mielenkiintoista kuunneltavaa. Kyllä. Moikka. Kiva. Moi.